Lähetyksemme päätteeksi urheilutapahtumiin. Essoillassa pidetty tasavallan avoin enduromoottoripyörämestaruus paljasti parhaat lajissaan. Paikan päällä kokoontui vahvimpia urheilijoita Venäjältä ja ulkomailta. 3 kilpapäivää ja satoja kilometrejä satulassa tai seisomassa polkimilla. Urheilijat saapuivat tänne varta vasten tätä varten. Stadionilla on 8 reittiä erikoiskokeineen. Jokainen kilpailija etsii ja käyttää omat keinonsa esteiden ylittämiseen. Ylikiihdytys, liian myöhäinen jarruttaminen tai joku muu virhe johtivat myöhästymiseen niukasta aikataulusta. Kokeneimmat heti ohittivat ja jatkoivat hyvällä vauhdilla eteenpäin. Mutta joskus tuuri petti ammattilaisiakin. Jotkut eksyivät metsään. Hyvä kokemus oli, että aina vaan eksy tuolla. Voittaminen ja haasteellisuus ja vauhti. Pysähdyin muutaman kerran, oli kova jano ja oli vaikea liikkua. Katselin päin suota, saako juoda sieltä vettä. Silti pääsin loppujen lopuksi maaliin. Viimeisenä kilpapäivänä alkanut sade toi oman lisämausteensa kilpailuihin. Kaikki on mainiota. Taajamallemme se on oikea iso tapahtuma. Mieleeni jäivät kaikki kilpavaiheet, mutta ensisijaisesti tämä mäki. Hiekkamäki todella tekee vaikutusta, se on melkein samaa kuin kiivetä seinää pitkin 10 kerroksisen talon katolle. Se oli kova haaste kaikille moottoripyöräilijöille. Reittien metsäosiotkin puolestaan toivat useita yllätyksiä urheilijoille. Harva kilometri ei sisältänyt joitakin aivan luontoperäisiä kokeita tai esteitä. Jokaisen reitin lopussa piti selviytyä vielä ylämäestä. Tässäkin penkkiurheilijat kiirehtivät apuun. Tällä kertaa voiton kilpailuissa vei Dmitri Zolotov Yoskar Olasta. Hän mielellään kertoi menestyksensä salaisuuksista. Yritän olla ajattelematta ajosta. Kun aloitat miettiä kokeita ja esteitä tai muuta siihen liittyvää, niin kaikki menee pieleen. Silloin esteet ja reitti tulevat yhä vaikeammiksi ja vaikeammiksi. Ammattiajajille kilpailut ovat erinomainen ja mainio keino valmistautua hard enduro maailmanmestaruuteen. Urheilijat lähtevät saamaan uusia elämyksiä ja tavoittelemaan voittoa Romaniaan jo heinäkuussa.